Ja oikein mahtavaa päivänvarmassa katselijaporukkamme! Tällä kertaa me jatketaan hardcoreita, mutta ei minkälaista tahankaan hardcoreita. Mehän pelataan multihardcoreita lopultakin! Elikkä tähän muistatte ne meidän entiset jaksot, että siinä tuli minulle eka jakso hardcoreita. Hirve pelko, mä en mennä kivimielkään huuttomaan Endermania, vaikka Suka varoitti sitä, että ei suosittelen mennä hakkamaan Endermania kivimiekällä nytteen. Mutta arvoisa Suka on tässä mukana. Ja minä tosiaan olenkin täällä mukana. Ja elikkä me respawnattiin jonnekin sääkeli tasaikolle, että jos ei ole yhtäkään puuta. Jaha, mä oon vähän paremmassa paikassa. Parempi onni sulla, paskempi onni mulla. Niin, taas. Ja vittu nämä tankit latautuu niin saatana hittaasti. Ui vittu, no, minä olen vielä. Älä. Joo, tuo Sari. Nyt sinun äänet ei kuulu oikein hyvin tupa. Särinä. Lähemiä! Nyt tarvitsen maa perkele! Nyt tuli turmaa saatana! Ai meidän vähän vähettä koko sarja on. Mutta tukaa koreisempi. Ja kärisi. Tää minä tulee kohta polk enemmän särinäksi. Taas. Mitä? Sulla särisi. Oho. No. Polvinata oli nyt särinä. Tai osittain särinä ja minä poresin kieltä. Jumalautta lehmäperriska, se on niin saatanasti perheelle. Jumalautta lehmä, älä karka, mennä raiskaa sinun perselle niin, että sulla ei tullut sun perseensä enää niinkään kovin mukaan. Ei vähän. Jos lapset kattoo, niin älkää välittekö, minä en oikeesti ole tollanen hirveen raiskanen, että sinun tollaisia hirveitä lehmiä. Niin älkää säikähtäkö sitä, minä en oo mikään lehmän raiskaja. Vaikka minä tuun sanomaan niitä joskus, niin se ei tarkoita sitä, että minä oon lehmän raiskaja. Minä oon ihan lehmäystävä. Pääsin Minecraftissa, en ole lehmäystävä. No ei ikinä! Korkan hirviä lehmiä! Ja hirveitä kirvokauloja, että kirvaa koko ajan, että itse ei ehdi lyödä niitä. Koko ongelma mulla tässä nyt on, kun tää ei meinaa hyvin toimi. Aha. No vittu, mulla ei meinaa toimia näitä lehmien kanssa toimet, että ne ei tuu pihveksi. Mutta se ei toimi kovin mitenkään, mulla pitäis tehdä tänne se asuntokin vielä. No ei mullekaan toimi, kun mulla pitää sitten ruokaa. Ja kuinka paljon? Ja nämä hirveet lakit. Ja miksikä lehmiä pitää kirvata niin saatana nopea? Joo. Okei, kun kerran minulla on tämä tainilla, eikä kaikista pienimmällä. Mä oon mullakin jo tainilla. Kuvitelkaa, että täällä on satanut vettä ja tää on aivan helvetin monen sumu. Joo, sitä samaa vois minullakin ajatella, että mulla on hirveä sumu täällä, kun ei näy yhtään lehmää. Paitsi näkee osittain kyllä lehmiä enemmän kuin vähemmän. Mutta en ole koskaan kuullut mistään kuution lehmistä, saatana. Nei. Lehmä tänne saadaan. Älä juokse karku, tai minä tein sinusta pekonin. Lehmästä pekonin. No, sähän teet sitä joka ikisessä tapauksessa pekonia, se mitä järkeä on. Minun mielestä lehmistä ei tehdä pekonia. Niitähän tehdä possusta. No aivan sama pos on lehmä. No, kun mielestä mulla pitäisi, että... Kuinka helvetin tämä kirvailla, kun ei ehdi itsekään lyö niitä? En tiedä, mutta mulla FPS on 3. Mulla on 17, 18, en minä tiedä. Mene ihan sekaasi. Ui vittu, siinä tuli laki. Ja mulla on vaan... Hetki pieni, käytän kuvausta pikkuisen pois. No mulla on silti sitten kuvaus päällä. On ton pois, jos se vähän auttaisi. Ja no niin, taas ollaan täällä näin. Murr, kuole! Minä tulen ihan kohta takas. Noin minäkin otin sitten. Ja tää takaisin ja räksänä lehmiä. Häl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 
tiedä, että minä nykin niitä lehmiltä nyt on... Vaikka nää on pihvinä lehmiä. Ei. Lehmälle syötetään omat pihvinsä. Sitä pitää joskus kuule kokeilla. Joo, se pitäis kokeilla. Minecraftissa on, se on paljon vaikeampaa, kun pitää suhtia lehmää pihvillä. Mitä helvettiä sitä lehmä menee sinne tunneliin, saadaan? Ois kiva joskus saada näitä hevosiakin sitten täältä. Niin, tämä on se vaan uusi päivitys. 1.6. 1.6.1. Ai jo. Raujaa. Ihan sama. Ai vittu, ja minä purasin taas kieltäni. No miksi? No en minä vaatin jo. Kressi. Ui saatana, on niinku... Siis... Siis kuinka helvetin paljon näitä lehmiä täällä oikein on? Empatii. Kato sitten tämä minun video, kun minä olen saanut tämän tuppeen, niin kato kuinka paljon näitä lehmiä on täällä. Täällä on niitä helvetin paljon. Joo, pitää katsoa kyllä. Siis oikeesti, pois on perussa vaikka... Saa kyllä lehmäfarmi tai naveita vois perussa, kun noin paljon lehmiä. Ja kato lampaita. Vois niitä kun pettää lampat. Olen siis villat pois, ei lampaita. Mä voin sanoa, että sun äänestä kova helvetin kovaa tässä videossa, niin ainakin minulla. No joo. Ja sä et kovin siitä tekis tuota noin nyt siis. Jätkä, se on raakaa lihaa. Ei minä se on raaka lihaa, mä oon barbaari! Ja suka on tehnyt sen asian, että minä olen hirveen raaka lihassyöjä, että minä oon barbaari. Mä en oikeassa elämässä ole barbaari, mutta Minecraftissa välissä olen barbaari. Ah, ompu, jes. Setkellä on puita, mulla on elukoita. Siis jos vaihtettais, että... Jos tulis vaihtais, että me... Suka vaihtaisi mulle puita, minä vaihtaisin sukalle näitä lehmiä ja lampaita. Siinä on aika hyvä vaihtokauppa, kyllä. Elämät joo, sukalle puut mulle. Helvetti soika. Hyvä vaihti saada. Eku, mulle lehmä. Jäppäsit tietenkin järveen, saatana. Ovelia lehmiä, kun hyppää järveen vielä. Suojaa minua, kun minä olen niin pelottava henkilö. Lehmi on parasta. Pihvi on parasta. Minä puhun kyllä lehmistä. Aivan sama, minä puhun pihvistä. Pekonia. Oi oh, jes, minä olen se... lumimetän. All right. Aivan hyvä. Hyvä suua. Jätin juttikin puhua täällä. Kanoja ja lehmiä kyllä löytyy, kiitos. Mulla on 12 nahkaa, 6 sokeruoka ja 3 villaa. Okei. Okay. Pystyisin jo perustamaan ensin. Mitä sä skipata nää yöt sitten? Minä skippaan täällä nukkumaisella yöt. Joo, mä skippaan videossa se. Jos tarvitsekin sillä sen aikaa, että se skippaa nyt. Siis itse, se on toisena minä saa Stormi, mutta se on myös Tsuka. Tän skippaa ne yöt tällä... pienellä paussilla. Kuvauksen suhteen. Me skipataan meidän yömme nukkumalla. Kuunnelee... Sehän me on mitään sitten, kun heti kun on yö alkanut. Niin. Opetetaan sitten heti video. Sitä, koska mun netti, sähän tiedät. Jos mun se entinen netti, niin hito. Tää vaikka tunnin video. No joo. Kyllähän se kyllä. Älkää vielä... Pistetään pieni pausi ja me jatketaan sitten taas jossakin välissä. Niin ja sitten. Ja minä alan rakentaa alkupaseani tähän maan alle. Kuuntelemaan ihania mopien örvellystä. Ai ja mä tein just sellasen, mikä aina kannatte hardcoreissa tehdä. Matkikaa minua. Ei helvetti. Sieltä mä oon kaikista paras tapa seiviytyä. Jos minä on barbari, niin barbareita pitää nukkua luola tai sää maan alla. Jes, mä löysin vihdoinkin lampaita. Nice. Ja koska minä on barbari, minä nukun silloin
maan alla. Se on barbareja sanota. Barbarit nukkuvat maan alla. Paitsi ei ole niitä sanota kyllä, mutta no jaa, menkö. On vähän täällä. Ja mulla pitäis käydä tuossa röökitaukokin vettämässä. Sä käyt ruokatauon myöhemmin pitämässä. Siis se röökitauko. No saat sä senkin myöhemmin tähän. Joo, mä hoidetaan tässä. Aijaa, mulla on tuossa yö. Kiva! Ei vittu. Vauhtia. Väski, juokse. Vittu, sillä tuossa mulla on aivan mukava kerran. Ja mulla on kirsana ovi itselle. Kana, moro. Okei, tätä tapaa kannattaa matkia, jos on kiire. Plup. Valssi. Näin! Ja sitten... tehdään uuni. Me tarvitaan polttoa. No, ja sitten siemenellä me ei hakata seinää. Ei. Ja minä voin ehkä kuvata putkeen vielä tässä jotakin videota. Se on vielä yllätyksiä. Ja kohtahan se kumminkin tulee se 40 tilaajan spesiaali tulee aikanaan. No joo, sulla ainakin. Mua tässä sitten tulee se aloituspesiaali, kun mä oon taas täällä. No joo. Älkää, mennäpä tutimaan. Joo, mitäs jos lopetellaan tähän näin? No joo. Elikkä tässä oli taas Parmes 12. Ja... Saristelva Kalle, elikkä Tsuka. Joo, minä täällä aina. Ja me päätetään tähän vielä kyllä jossakin aikaa. Ja Michaelis, moi! Moro, moro.